Terve vaan taas kaikille ja ensinnäkin haluan kiittää teitä kaikkia, ketkä ovat tilanneet mun kanavan 2000 tilaajan. Määrä meni rikki tuossa viime viikolla ja olen siitä erittäin kiitollinen ja sen kunniaksi ensi viikon perjantaina aion kuvata 15 000 kilokalorin haasteen. Eli päivän aikana tarkoitus syödä vähintään se 15 tonnia. Kun olen ihmisille maininnut tästä, niin monet ihmiset, mitä se on mahdollista, en tiedä, mutta kokeillaan. Eilen olin tuolla Porissa, siellä käytiin kauden ensimmäiset voimamieskisat, ainakin mun tieto on tullut, ja eli Power Team Porin järkkäämät Winter Challenge-kisat, ja siellä oli hienosti 13 kilpailijaa paikalla, ja mä pääsin sitten sinne erityisluvalla kuvaamaan just tämän koronatilanteen takia, ja olen siitäkin kiitollinen. Oli mahtavat kisat, hyvin järkätyt kisat. Iso kiitos toimitsijoille, levymiehille, kaikille päätuomareille. Jiri Grönman, Markus Laine hoitivat homman mallikkaasti. Pia Sankari siellä kuvaamassa ja myös avustamassa. Niin meni oikein mallikkaasti. Ja onnittelut kisan voittajalle. En paljasta vielä, kuka se on, vaikka kaikki varmaan tietää, kuka se on, ja tietenkin podiumille päässeet ja ja kaikille kilpailijoille. Oli tosi hieno nähdä vanhoja ystäviä monien vuosien takaa ja kiva seurata heidän onnistumisiaan. Mutta pidemmittä puheitta, niin laitetaan kisa käyntiin niin sanotusti, niin tuutte näkemään kaikkien suoritukset tämän videon aikana ja ennen jokaista lajia, niin mä vähän tässä nopeasti selostan, että mikä on. Mistä on kyse, niin näin, mutta ei mitään, laitetaan homma pyörimään. Eli ensimmäinen laji, kehikon kanto, 280 kiloa oli kehikolla painoa ja piti kantaa se 20 plus 20 metriä, niin laitetaan homma pyöriin ja katsotaan, mitä äijillä meni. Yeah.
Make it.
siinä oli kehikon kanto ja toinen laji oli sitten Silver Dollar Deadlift toistokisana, mutta semmoisella lisämausteella, että jokaisen toiston jälkeen lisättiin bokseihin niin 20 kiloa yhteensä painoa lisää ja lähtöpainohan oli 250 kiloa ja siitä lähdetään sitten 270, 290, 30, 330 ja niin poispäin, niin katsotaan miten äijillä kävi siinä lajissa.
Make excuses.
Okei. Nyt ollaan siis testattu vähän näppivoimaa kehiokannan muodossa, vähän selkävoimia Silver Dollar Deadliftissä ja sitten kolmantena laina oli punnerusyhdistelmä. Eli eka siinä oli kaksi tukkia, 110-120 kiloa ja sitten viimeinen väline oli tämä Fat Bar ja siinä oli 130 kiloa ja tässä nopein aika voittaa ja ymmärtääkseni myös otettiin väliaikoja, jos ei saanut kaikkia välineitä nostettua, mutta laitetaan se seuraavaksi pyörimään nyt.
Punnerusyhdistelmän jälkeen sitten oli vuorossa renkaan pyöritys. Renkaalla oli painoa 320 kiloa ja sitä piti pyöräyttää 5 kertaa. Ja tässä nopein aika poitti ja aika simppeli laji, niin en lähde sitä selostaa enempää. Onneksi kenelläkään ei mennyt hauiksi ja poikki, vaan kaikki sai mallikkaasti muun muistaakseni kaikki 5 pyöräytystä, mutta se lähtee käyntiin nyt. We'll be right back.
Right, alkaa ukot olla mukavasti hapoilla ja kisa ei ole ohi kuitenkaan. Vielä olisi yksi laji, eli perinteiset atlaskivet, että ei ole voimamieskisaa, jos ei ole viimeisenä lajia atlaskiviä. Ja tässä oli 4 kiveä painoltaan 120, 140, 160 ja 180 kiloa. Ja toi lavan tai telinen korkeus, mihin ne nosteli noita kiviä, oli vähän reilu 120 senttiä. Ja katsotaan, miten pojilla kävi. Kilpailija valmis! Mat! Kaikki peli. Joo, joo! Ylös se nyt! Happeekoneelle! Joo, joo, joo! Hei, hei, hei!
Ilmanen valmis. Start! No niin, kaivaa vaan! Mennä vaan! Ja ylös se! Seuraava ajan! Äsken kiivaa! Tuo kiivaa! Ja ylös se! Hieno! Ees ja viimeinen tulee! No niin, nostat sen viimeisen! Nostat sen viimeisen! Hyvin kiinni! Kilpailija valmis! Start! Ah, seuraava sylin kautta tarkasti! Ja syliin, pitkä ote! Ja siitä! Hyvä! Ja taas! Keskeltä kiinni, hyvin syliin! Hyvä! Uusi ote! Pitkältä! Ja sitten! No niin, Jarkko. Niin. Sulla on nyt aikaa. 10 sekkaa aikaa paikka. No niin. Hyvin kiinni. Hyvä puristus siellä. Joo, joo. Viimeinen laji, Vellu, nyt tarkasti. Kiinni jo. Keskeltä. Hyvin syli. Uusi ote. Mennä vaan. Ja ylös. Yes. Keskeltä, keskeltä. Mennä vaan. Kiinni vaan. Mennä vaan. Mennä vaan. Mennä vaan. Hyvä job.
Sitten töitä! Ylös! No niin! Suutu sille! Joo joo! Lähtee! Kilpailija valmis, otat hapet ja nyökkäykset lähtee aikaan. Tänä yrittäsit siihen! Kilpailija valmis! Stop! Toni ylös! Missä seuraava? Sieltä maa! Ei ylös! Ja seuraava! Vielä maa! Ei ylös! Ote! Joo joo! Mitä? Sä sanoisit, että otat sen tänne. No niin, Vertti. Keskeltä kiinni, kaikki peli. Esi sylise. Niin. No niin, kaikki draivi siihen. Ja niin. Osta se. Kilpailija valmis, apet koneet, Eli siinä oli Winter Challenge-kisa kokonaisuudessaan ja onnittelut kaikille kilpailijoille, onnittelut Mikko Lahdelle kisan voitosta, Werner Huovinen hienosti tuli hopeelle ja Vertti Harjuniemi mahtavasti kolmannelle sijalle tasaisella tekemisellä ja onnittelut kaikille muille kilpailijoille, ketkä saavutte paikalle ja annoitte parasta. Mutta siinä oli tämä Winter Challenge-kisa ja like and subscribe niin poispäin ja ensi viikolla tosiaan luvassa 15 000 kilokalorin haaste, mutta siihen asti pysykää ihmisinä, love one another, be nice ja niin poispäin. Se on Strongman Paaso, kiittää ja kuittaa. Ciao, boom.